609 metriä, mutta lähtö ravi ratsastuslähtö Suomenennätyskoe Montteeseen pois numero 8 rojalia. tämä lähtö on rajattu siten että hevosilla tulee olla vähintään 10 000 euroa voitto summa. on liikkeellä starttinut kaarrun, 100 metriä. Lähtö hyväksytään ennen lähtölinjaa laukkasi yhdeksän vinksa ja jäi muista. Kiitolaukalla on kolme baletin salama. Mennään ensimmäistä kartta siellä kiitolaukkaa myös kuusi atopää porukassa. Näin ollen tässä Suomen ennätyskokeessa kärkipaikan on hakenut viisi niin seitsemän jottei on sen rinnalla. Tämä kaksikon takana yksi ja sitten rakoa kymmenen mökin tähti. Hylätään numerot kolme baletin Salama Jenni Koskela sekä kuusi Ato hanna Kärkkäinen pitkistä laukoista. Hylätty numerot kolme ja kuusi. Mökin tähteä seuraa kaksi humiroa ja sitten muihin on paljon matkaa ja avauspuolikassa mennään Suomen ennätyskokeessa aikaan 20,0. Ja Suomen ennätyshän on 22,6 ja kierros on matkaa maaliin. Seitsemän jotteen jatkaa kärkipaikalla. Viisi varjomannia on sen takana, yksi tejas toista rata ensimmäisenä. Runsaat 20 rakoa, 10 mökin tähti sen takana, kaksi humiro tallikarretta mennään. 4 B-tuuma tulee näistä 10 metrin päässä. Kärjessä jatkaa 7 jotteisilla on 800 metriä matkaa maaliin. 5 varjomanni niin seuraa yksi tejäs rataa. Näin, tämän rinnalla sitten parikymmentä rakoa, 10 mökin tähti, kaksi humiro, sen takana 4 B tuuma ja mennään takaa suoraan. Kärkipaikalla jatkaa seitsemän jotteja sille tuhat metriä aikaan 22,5. Eli parikymmenestä ollaan vielä Suomen ennätyksen alla, kun viimeiset 500 metriä käynnistyi. Seitsemän jotteja haki kärkipaikan ensimmäisessä kaarteessa ja on sen jälkeen hallinnut juoksua. Siitä on jäänyt viitisen metriä yksi teijassa. Viisi varjomanni niin ei pysy kärki kaksikon vauhdissa. Sen sijaan kymmenen mökin tähti on hyvässä vauhdissa. Se on etenemässä kolmanneksi tuntumassaan kaksi humiro. 300 metriä matkaa maaliin. Ja kärjessä jatkaa seitsemän jottei, mutta yksi tejas heittää sen rinnalle ja heittää haastetta. Tämä kaksi joka kartumassa rintarinnan loppusuoralle kymmenen mökin tähti tavoittaa kärki kaksikkoa. Samoin kaksi humiro loppusuoraa tullaan ja yksi tejas on siirtynyt johtoon ja alkaa saman tien repiä eroa. Kakkosena seitsemän jottei, mutta kymmenen mökin tähti on sen rinnalla siirtyy kakkoseksi. Lähestyy kärkihevosta, mutta etumatka on liian suuri. Ykköseksi yksi tejas. Viimeiset 500 metriä 31.5. 12 minuuttia, vajaa 12 minuuttia aikaa neljännen lähdön esittelyyn. Lähdön kolme voittajaksi vahvistetaan yksi Tejas, Virpi Kuossari, 25-6 voitto, tulos. Ja tässä etusuoralla esittäytymässä ja muuten Suomen voittaja numero yksi, Tejas. Sen on kasvattanut Jan-Erik Minge, omistaa Jyrki Porvoosta. Jyrki Eskola myöskin valmentaa ja Virpi Kuossari, ohjasti Teaksen jälleen voittojen tielle edellisestä on parisen vuotta aikaa ja tässä 14-vuotias Ruuna kirjoittaa 25-6 tuloksella se myös tältä vuodelta kirjoihin. Lämmimmät onnittelut. Teijas ja Virppi Kuossari veivät Monttelähdön. No ihan Suomen ennätystä ei tullut, mutta minkälainen fiilis muuten? No ihan hyvä fiilis ei kyllä, että Tuntut tosi kovaa. Eli paineessa on vielä maalissakin. But ei uskalla yhtään lasketetusta laukkaa. Niin kuinka pinnassa se meinaa olla se hyppy? Kyllä se vähän semmoisessa pomppimisvälillä, että jos tuntuu, että jos vähän löysää, niin kyllä sitten se laukkaa helposti tulee. No mun loppusuora siinä ei ainakaan muista sitten lopulta uhkaa ollut. Ei. Anteeksi, mä kyllä mutta... Ei ollut muista uhkaa kuitenkaan siinä loppusuoralla? No, ei ollut, ei ollut. No toi Suomen ennätys, mikä Baletin salamalla on 226, niin voisiko se joskus olla lyötevissä? No on se kyllä niin kova, että ihme jos joskus menee. <laughs> Onnea joka tapauksessa voitosta. Joo, kiitos. Vahvistettu tuluerjestyslähtöön 2, kuuluu yksi Tejas, 10 mökin tähti, 2 Humiro, 112, tuluerjestyslähtöön 3. Mennään samantien totuutuloksiin. Voittaja yksi Tejas, virpi Kuossari, kerroin 1582. Siellä kerrotaan meitä 442, 335 ja 243.